Oh, yo, yo. Tää tulee lisää. Tää tarvitsee saada tää. Joo.
sen ojan. Tää tarvii siirtää tää tonne. Tänne ainakin ylöspäin. Pellolle. Onks siellä viittymä? Suoraan hänelle pellolle. Eikä se tuolla. Ei vielä. Ei äijä, pidetään tänne! Mahtavaa, tää on Oh,
Se originaa. Joo. Vittu! Tää on raakaa tol. Näetkö sä, kun mä näytin teidän vauhtiin? Ja mä sanoin, että mä odotin, että mä teidän ja sit lähdetään.